Aloitetaan pätkä uudestaan kuin Varsoni. Niin. No niin, mitä? Mitä? Vittu, jälleen keittiö nyt. Pyörimä keittiö. Ai. Ai vittu. Ei ajattele, tulee joku perinteinen lause, että ei tullut vielä. Ei sieltä nyt tulla tässä kahtelee, kun mulla on roina Ei oo tulaa täällä. kynttilöitä 10, vittu. Otan vähän nää vielä tosta savukalapasteja suoraan huiviin tästä. Kylläpä hyvä. Vähän maitoa päälle. Ai perkele, hyvä. Ja tuon valon voisi ottaa pois tuossa suotta palavasta. Vielä yksi puuttuu, vittu! Paikalleen nyt. Ota pakulla! Noniin. On täällä vielä aikaa. Ei, mutta mä vaan ootan, milloin mä puffaan. No itse asiassa meillä on niitä pristejä näyttäis olevan vähän reilusti täällä hää. No puffit on jo. On maagipuffi. Jo maagi on laittanut Focus Matchikin muu, hyvä. Ai niin, mulla nousi Gearskore. Mulla on 5800 melkein. Paljon se mulla oli, mä en muista. 5530. 500, nyt on 5551. Jaa, noniin. Kato mikä rinketin mä ostin. Häh? Jaa, niin no niin, tuo kyllä on ihan hyvä. Perkeleviinkö. Mistä sä ton ostit? 60 merkkiä noita Defiler Scoreskestoneja. Jaa. Juoksee instoja paljon, niin saa niin. No niin, mulla nyt nyt tullaan vielä korkeampi GS nyt. 5530, tippu 21. Niin, kun joo, kun mulla on tuo vittu Platinum Sorcery tiputtaa, kun se on 213. Ei sun pitäis justiinsa näitä, sen verran instoja vetää, että yhden rinketin saat. Kahtele siellä tonne selän taakse, minä kahtelen tää vittu rööriä. Ennen kuin sieltä taas tulee joku rokku ja juoksee vittu satana sprintillä huitsin vittuun tästä eikä saa ketään tapettua. Mä kuulen kyllä, jos tähän ylös tulee, mutta... Mulla soi poppi. Tää laittaa vähän vielä ääntä. Pikkusen laittaa ääntä enemmän. Poppi vai sinua? Eikö Jaa, näin jo. Jaa. Vittu! Nyt meni ihan vittuilleen, saatana! Tää sä säädät. No vittu, täällä ei ollut nää kuulokkeet ollut. No, kuulet sä? Oota! No niin. No eikö peliäänet meni? Jaa. Oi mä nostin 20%. Ei kun jaa. Ei, että on ne vielä liian kovalla vielä. Taas tohon. Kato vaan nyt sieltä, että niitä ei tuu. Mä haluun lähteä tekemään damakea. Me tehdään täällä, niin me voitetaankin tää peli, kun me vittu suojellaan tää lippuhuonetta. Kun kukaan ei vee lippua, ja meidän lippu, niin ei kukaan kun ei vee lippua, niin ei ne voitakaan tätä vittu peliä. Ja kato sinne vitun lipulle sinä, minä hoidan tätä. Tulee! Noniin, tulee! No niin, se on roksupoksu vittu. Meni piiloon! Säppäs mut vaikka vei roolin vaan. Mä menen tänne lippuhuoneeseen. Joo, säppäs uudestaan. Meni poispäin, lähti eikä tonne ylös. Säppäs mut! Tänne takaisin! Ja lähti sprintille. Vittu se säppäs mut saatana uudestaan heti tohon! Rinketillä.
Mä käytin se siihen ensimmäiseen. Okei. Mä saan koota dottia siellä sisään. Ja sai jo. Ai niitä vittu se targetsaa mulla koko vitu aikana. Nyt se otti sen lennon. No. Siinä on dottia sisällä ainakin. No kun ei se näytä vittu pysähtyvän dotteihin. Siellä menee yksi Sillä oma. ei laske yhtään hipaa taas, vaikka sillä Kävi on just sisällä niinku dotit. manast vittu. Miten sillä nousee hipaa ja se on itsestään? Vittu se vetää ihan miten vittu sillä ottaa juoksunopeutta? Siellä on vieläkin devoriplakua ja engineeripuutsit ja käppäs jo. Joko se juosee ihan vitun nopeesti sinne? Haastalla puolustus ja vähän. Ei mulla mä saa hiilattua ketään, kun mä oon koko ajan jossakin vitu systeemissä. No niin. Vitun runkku. Perkele, miksi sä olit siellä alalla, sit sä pääs säppäämään sua sinne alas? Ei sillä on mitään väliä. Siellä vitun lippuhuoneessa olisi pitänyt olla, eikä lähtee. Ei se ois vittu auttanut mitään. Sillä on sillä on kicklisottia ja vaikka mitään. Entäs niitä olisi ollut kaksi? Ne sanoo, jos lähtenyt toinen olisi mennyt ohite susta näkymättömänä. Toinen säppäilee sua sinne rööriin ja sitten olisi mennyt lippuun vielä nopeammin. Ilman, että kukaan olisi päässyt koskemaan niin. Mutta Mitä? ei jumalauta. Tulee nyt tänne vitun lippuhuoneeseen suojelemaan nyt sille, että ollaan tässä lippuhuoneessa suojelemassa. Eikä vittu pööpöillä ympärissä tuolla. Mä oon keskellä. Täällä ei ketään. Niinhän sä oot. Niinhän sä oot Täällä ei näy keskellä. ketään. Ei näy ketään keskelläkään. Tiedät sä miksi? Tulee vittu nyt tänne lippuhuoneeseen vittu, kun tuo meidän lipunkantaja tulee, että jos ne ei vielä, ettei ne vittu lippua nyt saman tien vittu uudestaan. Täällä on puutsit. Niin on, juokse tänne nytte. Juokse keskelle. Vielä kerkee keskelle juokse. No mä oon keskellä huonetta. No hyvä. On vaikka vittu siinä lippuun eessä saatana, että saavat siitä sut vittu säpäättyä. Niin minä oon vittu täällä näkymättömänä, sit pistän vittu hidastusta ja pettiä. No ei mulla kyllä hidastusta oo mitään, mutta vieri. No tuo meidän lippu näyttää yrittävää edes tänne päin, niin. Noni tuli. Noniin. Öis vittu meni vämpirit tatsi vielä siihen. Fuck. Hidastusta. Meimi. Sä kuolee sen totteen melkein. Eikö se kerkee hiilata nytte? No, Eli se kuolee tuon matkan varrelle. Meidän dotit on, mulla on vieläkin mun vampirikki sen sisällä. Maalata uue. Eikö tuo omaa meidän lippu? Mitä vittu? Vittu se menee! Missä se menee se lippukantaja? Nyt mä en näe sitä missään mukamas. Tää vittua! Missä se menee se ruini? Tuolla tulee! Se oli jossain jemmassa! Hiilaa! Mä yritän tappaa sitä vitun lipunkantajaa! Sehän mut hengissä, niin mä tapaan. Se on tuolla kopissa! Täällä on mulla paladini kimpussa! En pääse irti! Mut todistin, varru lähti pyörimään, vittu mä äitin se psychic horrorin, niin loppu pyöriminen siihen. Minä kuolen, ehkä. Kuulit sä? En minä kuole mihinkään. Se roidi on vielä tuolla talossa! Ellei se päässyt, Mä kysyin, kuulitko sä? En minä kuullut mitään nytte!
Oh niin, nyt kuolin minä. Nyt ne saa lipun vietyä. Mä menen meidän lipukanteja suojelemaan. It's too far away. Laikku-niminen varu. Hei! Se Niin. kiipes sitä, Kuuntele. se ruini kiipes siitä hautuumaan pitu mäin ylös taas. Mä oon täällä, missä sä kuolit. I can't pass that. Niin, ja se ruini kiipes sen mäin ylös ilmeisesti, kun niitten lippu näyttäisi olevan peisissä. Niin se on ainut mahdollisuus, että se kiipes sitä hautuumaan ylite. Mä en ymmärrä, miksi vittu sitä ei voitu saatana korjata, että sitä pystyy juokseen ylös. Ei myö pystytä meidän hautuumalta juokseen mihinkään. Niin, niinpä niin. Niin nuo vittu Horne pystyy juoksemaan sitä hautuumalta vittu sitä kulmasta saatana, ne pääsee ylös. I can't pass that. That's still recharging. That spell is Puffaa. Eiku vittu, et sä oo siinä. Mun viimeiset kynttilät, 1 kynttilä jäi. Tarviiks siellä apua? Ei teitä No, auta. ei täällä vielä tarvi. Teitä on 3 siellä. Meitä on 2 hiilipiristiä tässä sen apuna. No niin, työ ette kuole sillä millään sitten. I don't have a target. Ja varrulla oli. I can't cast that yet. I need a target. Joku unohtu peinikin laittaa tuohon. No. 4700 koko ajan vittu penaasella vähän hiilasi sitä. Ai tikkas 4. No nyt tuli porukkaa tänne. Ollaan menossa sinne. No ne kuoli tänne. That spell isn't ready yet. Tulee taas lisää. Niin, me tapetaan niitten hiilupalaa tänne. Ei se ois hiilupala. Nyt seppäs niitten lipukantaja alas. Ready yet. Kohta se tippuu. Käppäämään vaan. Still recharging. Vittu, en sano lipupalautusta. I can't cast that yet. Näpräsi jotain muuta. Käpättiinkö me? Joo, ei. Me Tää- vittu, mistä joku vei lippuun jo Miten saatana? mitä vittua työ sähläätte siellä? Ei oo! Teitä on vaikka kuin monta. That's still recharging. Se ei, täällä joku kerkis vielä samaten Oh. lippu. No niin, ne tappo mut. Tuo varru hakkaa tänä meitä hengiltä. Ai laikku. En tiedä mikä se oli, mutta Mä oon pari kertaa se tappanut jo. nyt se täällä näin. Mä en ymmärrä miten me ei saatu sitä lippua palautettua. Se kuoli se lipukantaja, mä en tiedä missä se meidän lipukantaja oli silloin. Se ei ollut enää siinä samassa kohtaa meidän kanssa. Mä tapaan niitä tänne hautuumalle iteekseen. Tässä on 3 tohon. Ei jumala. Ei niillä ole puffeja eikä mitään päällä, niin Ei niin. Mutta niitä on 3. Eiku Magifieri ja Henkipa. Eiku jaa. Oli jossa meidän priisti toinenkin. Taas niitä spawnis vituumalle lauma. Taas kuolee tänne, mutta ei tää ottaa arvosta. Tää dotti johonkin. That's still recharging. tappakaa se niitten lipukantaja. Isn't ready yet. Sinne on tulossa porukkaa kohta. 3 lauma täällä. 4 lauma. That's still recharging. Ei vittu 30 sekuntia ressi.
niin, putkesta tulee ekat. Neljä. Vittu kun kynttilöitä. That's still recharging. That spell isn't ready yet. I can't cast that yet. No, tuosta Paladinista ei ollut mihinkään. Otettiin vähän niinku dueli täällä keskellä. Ei ollut ketään muuta. Fieria sinne kuoli. Et me. Mä ymmärrän vittu tuolla porukkaa vaikka kuinka paljon omia. No. Mä en oo hengissä vielä. Me saatais yksi lipupalautus nyt, niin me voitettais, hei. Ei! Vittu mä tapoin lipukanta! Mä tapoin lipukanta! Hyvä! Noniin! Se vittu tuli mun randomilla tuolta vastaan, se lähti karkuun ylältä muita tänne alaputkeen ja vittu moi dotit sisään. sisään. Puolustaa kun ne lähti hakee lippua, niin tuu mukaan puolustaa nyt. Mä oon itestään täällä. Niin tuu puolustamaan tänne nyt. Mä en puolusta tätä, joka kantaa lippua. Ei, mä oon lipukantaja. Puotti mulle se. Mulla on resilienssiä kuitenkin niin paljon kearia, niin kestää. Ei vittu! Sinne kuoli pari. Vittu! Paladini potti! Kävi juoksemassa lippuun luona ja lähti pois. Oliko jo mikä nimi? En sitä kerran kahtoo, mutta... Se oli joku omituinen. Ofo I Tai sit se kävi vaan kattomassa tossa kun... Paladini tulee putkesta! Kuolee mun dotteihin melkein tuolla putken alalla. Se on vittu ihan paskana sen Paladini, niin tappakaa se! Yksi Paladini niin tapetaan tänne just. Neuvosti vaan vittu, niin se! Se on vittu, se menee karkuun, mä näen sen. Se on vittu vainaa ihan just. Missä se on? Kummalla puolella se on? Keskellä. Minä hakkasin sen Varruja tuo kävi mun kimppuun siellä ja ne luovutti. Sinne tippu sekin. Ei sillä oo sitä lippua, kenen se vittu lippu oli? Joku otti uudestaan. Jaa, noniin. Oota, minä tuun peesissä. Missä se on? En tiedä mistä se tulee. Minä jää sun hiileriksi. Säppi! Säp! Kupla sulla. Se oli se varru mikä oli, niin se oli hyvä lipu. Se oli lipukantana hyvä. Vittu, kato, ei, se käänti meitä ympäri. Väärä suuntaan. Vittu. Mikä käänti meidät ympäri? Roku vissiin. Käänti meno se 360 vittu, ei kun 180 se. Niin sen heitti. Kaikki lähti juoksemaan alaspäin. Takaisin. Anna sille varrolle se. Noin. Sinä jäät tänne puolustamaan nyt. Mä käyn vilikaset pihassa. Vilkasut aina vittu ne kusee sen jälkeen, kun sä menet vilkasemaan, niin aina silloin tulee vittu porukkaa tänne näin. Ja ne vittu lappaa sen tästä näkee. Keskellä, yksi tulee tästä näin. Yksi tulee. Tuli jo saatana.
Niin. Mä kävin kahtoo. Tuu. Manat on hävinnyt. Immune, otetaan kupla pois Paladinilta. Vittuu saatana dispellillä. Mastispelliä. Se on F painettu. Vittu, että toimii nopeasti. Aas. Käppää vaan. Miksei se käppää? Miksei se käpännyt? Se ei ollut Kato, se ei ollut palautettuna, se oli tiputettuna vaan jonkun aikaa. Niin oli joo vittu, hei, niin, kato Se etti ihan vaan... Se ei palautunut se lippu, niin. Niin, Joo. ja siinä menee hetki. Elikkä Joo, no, aika no. pienestäkin. Meidänkin kuuntelit mitä vittua ja sit se yritti käpätä sitä. Mä lähden vetämään. Elä verkko täällä on taas nytte! Täällä on 2 paladinin täällä on potteja 2. No ne hääkuolee. Nää on potteja nää 2 paladinia. No, mä Samat huomasin. liikkeet teki kumpikin tossa äsken. Niin Joo, kun siitä yhden mä se- tapoin tänne duelina keskelle, ei sit tehnyt paljon paskaakaan. Taas meni vissiin tuolta hautuumaan kautta ylös, vai missä se pyörii? Eikö se ole hautuumaalla? Raadoista vittu saatana, 3 taas kuoli tänne. Kun on 2 paladinia pottia, niin kummatkin teki ihan samat liikkeet teki kumpikin. Käit heilumaan silleen, että niinku että niinku se puoli sekuntia niinku toisen jälkeen teki samat liikkeet. I can't cast that. Me tapetaan ja raiskataan ne tänne ihan kohta. Kohta pääsee käppäämään. That's still Niin vittu DK immuunikuplasekaan hetken. I don't have a target. That spell isn't ready yet. Siellä on hautuumaan niitä puolustamassa. I can't cast that yet. That's still a target. That spell isn't ready. I can't cast that. Kävin laittaa dotiin siihen ja kuoli. That's still recharging. Nyt saattaa sattua täällä. Tänne tuli roksuja vaikka ketään nyt. Ei teillä on hätää. No ne paladinit taas täällä. No, täällä on yksi No täällä on rokkuekin, joka saa vittu mua perkele. I can't cast that. That's still recharging. That spell isn't ready. It's too far away. Sinne kuoli paladinit taas. I can't cast that yet. Eikö toi ymmärrä vittu tuo maaki, että antaas mulle ruokaa? Mä oon sanonut 2 kertaa sille jo. Se Ei se mikään vittussa! sanoo englanniksi sille. Ei se on maaki. Spell isn't ready. Okei. I can't cast that
Se vittu naulaa kans täällä vittu. Mä laitoin vittu. Food please sitten vittu sorry hyvyjä vittu lol mates. Vittu tuu sleepy vaan sit se itekin vittu oli siinä. Aa. Resistas mun feari, saatana. Heitti Nyt muut on täällä feari. Saatana. Mä oon tappanut tänne taas monta. Taas täällä tulee ne vittu. Minä kuoli! Vittu ne tappo mut ne vittu saatana potit ensimmäisenä tai jotakin. Mut ne vittu poisti heti. Nyt saattaa vittu käydä köpeilysti. Kyllä se on meidän priisti pitää se elossa. Meillä on joku saatana Afkina joku täällä. Siivet vittu, lähteekö mastistelle? Ei vittu, mä kuolen tälle oikeesti, mä nyt Fuck! Mä olisin vielä saanut sen paladinin sitä. Niin vähän pelleille. Hiilupottuja kun ois ollut. Selvit. Vittu mä menen näkymättömäksi tänne saatana niin. Niin. Ne ei mua poista ensimmäisenä nyt. Kato paljon meillä on tappoja. Meidän parhaalla 35. Sitten on 24, 24, 24. Mulla 17. Oikeetaanko me tasapelillä nytte? Ei. Tää sen lippu Me saa. ollaan viimeksi käpäätty. Niin, mutta pitää se lippu saa pois. Nyt kuolee. Noin. Käppää. Yes. Käppää. Oi. Käpäänyt se vittu vaan! Perkeleen vittu Roksu kerkes saamaan se! Se juoksee ylös kattoille, minä kuolen vittu! Nyt vittu käppää nytte! Käppää nyt perkeleen! Noniin, jes hyvä, saatana! Ei vieläkään lopu. No ei näitä loppuva, ei. Ja kun sinänsä... Miks tää aina kusee tähän näin? Ei tälleen pitäis käydä. No ei niin! Menikö se aika nolliin silloin kun se oli 1-1 tilanne? Ja sen jälkeen vittu... Ei kun 0-0 tilanteessa, niin se loppui siihen, kun meni aika Niin, nolla. mutta kun nyt oli 1-1 tilanne ja se käppäs vasta sen jälkeen kun 0 oli En mä tiedä. Eikä käpäänny. En mä tiedä. Käppäskö? Laikkuo täällä saatana! Mä oon tappanut se 2-3 kertaa. Sitten täällä on tää pottipaladiine. Oonhan mä meidän damaakin 3, vaikka alussa puolustin vaan vittu. Vasi 1, jos ois koko ajan ollut tällainen. No, mä käyn oikein... Ei vittu, niitä on paljon puolustamassa. Sinne tippuu maakin saatana vittu dotteihin. Miten huntereitti feideti, mutta nyt se kun oli oikeesti ja sai killingblogin. Ansaitusti. Nyt niiden vittu puolustuskomppania on vainaa tälle. Minecraft 4600. Krittas, mutta välillä krittaa enemmänkin. Oho! Me ollaan tän Priestin kanssa täällä lippua puolustamassa.
Kaksi hiilipristiä puolustaa lippua, hä? Nyt on hunua vituuttaa, mä tapoin sen toisen kerran putkeen. Tuli hautuun. Ohjaa se meidän lipukantaja nyt tänne näin. Too far away. Täällä on ku leveli. 18 000 gearia oleva maakin. Eiku healttia. Nyt kun on laumas pois tuohon hautuumalle. Mut ei se mitään. Me keretään nyt käppäsi 3. kohta. Ja meillekin Roksu kantaa. Jos sillä sprintti ois mäihellä cooldownilla. Tai cooldownilta pois. Oli -30 SS HK Pekoni suikaleita. Tässä on se vittu neliöitä periaatteessa. Joo, ne on niitä, ne on hyviä. Mä en oo ennen Joo, ostanut. kato, nehän on Mä ajattelin, että mä paistan jauhelia, niin ne sekaan. Ja sitten perunasipuli sekoittaa. Pekonikiusaukseen. Pekonikiusaukseen, niin ne on ihan vittu. Se on jauhelia pekonikiusaus yhteensä sitten. No niin, mut niin on miestä Ja sit sinne tulee ruokakermaa vittu paljon ja kilo perunasipulisekoitusta ja eiku uuni. Ja sit siitä tulee vähän juustoa voi laittaa jos haluaa. I can't pass that yet. No niin, tuleehan se sieltä. Kato, 3 hiilessä oli kuitenkin. Kato näitä meidän kato! 5 priistiä ylintä! Kato, hiilessä! 5 meidän priistiä! Niin mä oon 5. Niin, ja kuitenkin mä oon damagen tekijä. Niin. Vittu 5 priistiä tossa vittu oltiin. Jaa, hyvin. Toisella meidän riistillä 28 tappoa. Ei niin, tuo tappo 40 meidän varu. Oho. No niin. No niin spesifikki nytte. 405 Arena Purgeä. Jokohan tää on liimautunut tää vitu elukka tänne, näyttäis olevan. Läpällä taas kauan. Mitä? Oota hetki.